No niin, tervetuloa levyarvostelun pariin. Tämä ei ole nyt levyarvostelu niinkään, mutta kuitenkin tässä olen sunnuntain takia, niin aloitan tämmöisen osion kuin Salamyhkä. Tämähän perustuu täysin Inferno-lehden toimittajien aina semmoiseen polku pienelle suurille levyille teemaan. Ja aloitan nyt tämän, koska itse koin tämän levyn todella yllättäen erittäin hyväksi. Ja kyseessähän on Grim Reaper, See You in Hell. Ja 8.30 tämä levy on. Mutta aloitetaan nyt. Helvetin portit on avattu. Grim Reaper harvemmin mainitaan New Wave of British Heavy Metal -yhtyeestä puhuttaessa, vaikka laulajansa Steve Grimmett on yksi tyylisuuntauksen ja koko heavy metal-genren mahtavimmista äänistä. Jokainen, joka toista mieltä, voi kuunnella vaikkapa Death on Arrivalin alkuperäiskiljaisun ja pohtia kantansa uudestaan. Vuonna 1979 perustettu kulttiyhtye Grim Reaper ehti julkaista alle 10-vuotisen uransa aikana 3 albumia. Siinä, missä debyytti See You in Hell on täyttä tappoa koko reilun 33 minuutin mitassa, myöhemmiltä Where No Evililtä 85 ja Rock You to Helliltä 87 irtosi yhtä kovaa kamaa vain yksittäisinä biiseen. Neljäskin albumi oli tekeillä, mutta yhtye hajosi solistin aloitettua lyhytikäisen bestinsä rassibändi Onslaughtissa. Lähes kaikki See You in Hellin kappalet ovat Grimmettin ja kitaristi Nick Bovcoatin yhteistyön tulosta. Ainoana poikkeuksena on The Show Must Go On, joka on Bovcoatin ja Bleed Em Dry ensidemoilla laulaneen Paul de McCardon käsialaa. Tuntuu uskomattomalta, että Grimmett vetää levyn kenties pysäyttämimmistä laulusuorituksesta juuri siinä biisissä, jonka kanssa hänelle ei ole mitään tekemistä. Mies esittävää ripaisevan voimapalladin kuin se olisi jokainen sana oli tulisi hänen sielunsa syvimmistä syövereistä. Albumilta nostetaan yleensä jalustalle sen nimikkokappale, eivätkä kehut ole tuulesta temmattuja. Panoksena riippuen levyn koko joko aloittava tai päättävä See You in Hell on täydellinen näyte siitä, miten tehdään aivan jumalattoman kova heavy-biisi. 7 muuta raitaa eivät kuitenkaan jää juuri sen varjoon. Hienointa kokonaisuudessa on se, että se on kaikki kappaleet ovat keskenään aivan erilaisia, mutta kuulostavat silti äärimmäisen yhtenäisiltä. Sävellysten tapaan myös lyyrikat ovat priimaa. Siitäkin huolimatta, että lähes jokaisen kappaleen kertosäkeessä tykätään toistaa biisin nimeä niin perkeleesti. Run For You -liveissa toistoa on jopa valtaisesti, että se itse Steve Harris olisi kateellinen. Toisin kuin yhtyeen myöhemmässä tuotannossa, näissä kappaleissa toiminta ei ole niin leväperäistä, että se ei ylittäisi häiritseväisyyden rajat. Sanotukset kulkevat vahvasti bändin nimen viitoittamalla tiellä, kertoen tarinoita kuoleman ja rakkauden ristitulesta. Tavanomaisesta teemasta huolimatta pahimmat kliseet on niitetty pois heti alkuunsa, eivätkä irvistelyä herättäviä rivejä ole juuri yhtään. Grim Reaperia on helppo hehkuttaa äärimmättömyksiin pelkästään Grimmettin vuoksi, mutta mielettömän solisti ei ole jäänyt todellakaan yhtyeen ainoiksi meritiksi. Bändillä on kiehtova ja jokseenkin erottuva vanhan liiton soundi, joka nojaa yllättävän paljonkin rock'n'rolliin. Esimerkiksi kitarossa voi kuulla heavy-runtauksen ja riivien sivussa huomattavan jopa paljon 70-luvun meininkiä. Grimmett yritti herättää bändin henkiin vielä 2000-luvun puolella tavallaan. Mukana ei ollut muita alkuperäisiä jäseneitä ja lakiteknisistä syistä yhtye ei piti nimeä Steve Grimmett Grime, piti nimetä Steve Grimmett's Grime Reaperiksi. Bändi julkaisi 2 albumia vuonna 2016 ja 2019, mutta entisestä loistostaan ei ole enää puhettakaan. Levyjen liki ainoa pelastus on Grimmettin omitakeinen vahva ääni, johon vuodet eivät ole tuntunut vaikuttamaan lainkaan. Laulaja ei ole koskaan menettänyt myöskään periksi antamatonta asennettaan, ei edes vuonna 2017, kun hän sai jalkansa pahan infektion, jonka seurauksena koko raaja jouduttiin amputoimaan. Grimmett viiletti Westerilavulla vain jotenkin kuukausia myöhemmin. Laulaja mies oli ykkösluokkaa loppuun asti.
Viikaten mies vei Agreementin lopullisesti elokuussa 2022, jolloin 62-vuotiaan solistin kohtaloksi koituvat äkillisen yllättävät sydänongelmat. Kyllä, ja eli kyseessähän on Grim Reaperin See You Hell debuttilevy 83 Ebon, ja sanoisin siitä itse, että en ole kuunnellut Grim Reaperia koskaan. Ja nyt kuunnellena tuon levyn eilen, niin voin sanoa, että yllätti, todella yllätti. Siis aivan huikea heavy metal, niin sanottu New Wave of British Heavy Metal -yhtyön levy. Siis jos et ole kuullut Grim Reaperia, niin tehkää se sama kuin minä, eli ottakaa tämä virhe takaisin, koska Grim Reaperin See You in Hell on aivan klassikkokamaa, siis niin aliarvostetuksi kuin sitä ajatellaankin, niin tämä bändi pitäisi saada paljon enemmän jollain tavalla kunnioitusta, mitä tämä bändi on saanut kaiken muiden näiden Judas Priestin ja Iron Maidenin ja ynnä muiden. Ja tämän ensimmäisen minun salamyhkä jakson teemana oli Grim Reaper, ja katson seuraavaksi, mitä muuta kehittelen tähän, mutta kommentoikaa toki, että mitä olette mieltä tästä minun uudesta konseptivideo-osiostani, ja tästä nyt tulee kuitenkin vielä sitten tämän salamyhkän lisäksi, niin aion lukea viikolla joku päivä, niin pyrin lukemaan, niin ensin aloitetaan Suomi-Vinan Perkele Metal Magazinesta, eli siitä nyt otetaan ensimmäiset lehdet, mitkä löytyy, ja sitten sen jälkeen siirrytään Infernon lehden julkaisuihin, jotakin sieltä artisteja tai siis jotakin haastatteluja tai levyarvosteluja. Mutta tämä ensimmäinen salamyhkä oli tämmöinen extempore juttu, ja jos tämä nyt tuntuu, että tästä tykätään ja haluatte kuulla lisää, niin näin. Itse en tätä Grim Reaperin See You in Hellia rupea millään tavalla levyarvosteluun mennessä tekemään, eli sanon vain, että klassikokamaa ja erittäin toimiva levy. Eli tässäpä tämä oli tämä minun uusi Heavy Metal Grandfatherin salamyhkäisyys teemani. Ja eli pienempiä tuntemattomia bändiä nostetaan nyt vähän ylös. Ja tämä on todellakin tämä kyseinen tyyppi, niin Grim Reaper ja See You in Hell on erittäin toimiva kokonaisuus. Ja sanoisinko, että heavy metallin kohdalla, mitä olen kuunnellut musiikkia ja tälleen, niin poikkeuksellisen kova levy. Ja sanon, että kuuluu klassikkokamaan Iron Maidenin, Judas Priestin ja näiden kanssa. Mutta jatketaan tästä sitten viikolla enemmän. Eli levyarvostelu tulee normaalisti, mutta sitten kuitenkin tämä minun lehdenluko-osio myös tulee uutena tähän mukaan. Eli aloitetaan tuossa viikolla Suomi-Villan Perkele Metal Magazine, ja vuosihan on numero ykkönen, eli ihan ensimmäinen tästä kyseisestä lehdestä, ja numero ykkönen 97. Aloitetaan se viikolla, mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, hyvää sunnuntaita kaikille, ja jatketaan taas alkuviikosta. Heippa hei!